Morjesta vaan. Tuli justiinsa tänne Pyhähäkin kansallispuistoon. Eletään tässä lokakuun alkua, nyt on 4. päivä ja mä en ole koskaan aikaisemmin täällä Pyhähäkin kansallispuistossa käynyt. En tiedä, johtuu varmaan siitä, että tää on todella pieni ja sopii lähinnä päiväretkeilyyn. Mutta tänään olisi tarkoitus olla yksyä tässä reissussa ja nukutaan sitten yö tuolla Poika-Ahon vuokratuvassa. Ja ihan mielenkiintoinen yö tulossa, että se on semmoinen vanha torppa, niin siellä on myöskin sauna. Ei siinä mitään, niin lähdetään katsoa tätä Pyhähäkin kansallispuistoa vähän ympäri. Ja huomenna sitten kierretään se toinen puoli tuosta polusta ja tehdään tänään sitten hyvää ruokaa ja nautiskellaan tästä Aarniometsän tunnelmasta. Tuossa yläpuolella taivaalla on satapäin kurkia. Aikamoista meteliä pitävät. Valmistautuvat syysmuuttoon. Arktiikahan on nyt käynnissä koko ajan. Komea ääni niistä lähtee kyllä. Tämähän on tämä puisto aika vahvasti sorastetut polut täällä ja sille on todennäköisesti ihan hyvä syynsä, että tämä puisto on perustettu 50-luvun puolivälissä ja tämä on jo silloin ollut tosi vanhaa aarniometsää. Ja kun kyseessä on niin pieni puisto, niin sillä sitten halutaan vähän estää sitä maaston kulumista, kun kuitenkin ihmismäärät on välillä varmaan aika isoja. Tämä ihan fiksua toisaalta. Tulin juuri tähän Kotajärvelle. Täytyy sanoa, että on kyllä aika hieno ilta täällä. Kello on nyt 5:30 ja aurinko laskee noin tunnin kuluttua. Ja tästä nyt ei ole enää kuin pari kilometriä sinne Poika-Ahon vuokratuvalle, niin pidetään tässä pieni tauko ja katsellaan vähän maisemaa. Kauniisti kaikuu salomailla kurkien huuto. Aika monen kummitusmörskä tää saa nää. Rupeeko yöllä pelottaa? Sitten ei muuta kuin kaivetaan avain.
Onhan tää aika iso kämppä, että kyllä tänne porukkaa mahtuu. Nyt kun on tässä saatu tulet päälle ja vähän asettauduttu, niin on hyvä avata yksi olunen. Täällähän ei oikeastaan juurikaan mitään ihmeellisiä vesistöjä tässä kansallispuistossa ole, että se ainoa järvi, mikä täällä oli, niin mentiin siitä vähän aikaa sitten ohi. Muuten tää on aika pitkälti metsää. Mutta siellä parkkipaikalla, mistä mä lähdin, niin siellä on yksi kaivo ja sitten täällä toisessa päässä on toinen. Niistä nyt ainakin saa retkeilijät vettä. Tää Poika-Ahon tilahan on rakennettu joskus 1854 ja tää on kyllä aika vanha tila. Mä mietin, kun tää on vuonna 2000 remontoitu silleen, että täällä on vähän laitettu kattoa ja lattiaa uusiksi, niin tässä on tämmösiä vanhoja hirsiä, niin, jotka on tosi tummia, niin onkohan ne sitten vielä sieltä 1800-luvulta peräisin. Täällä on myöskin tämmönen perinteinen elämänluukku. Tässä on tosiaan keittiö takana. Täällä on varmaan entisaikaan emännät kokkailu hyviä läskisousseja ja tästä sitten tarjoillut tuonne pöytään. Yllättäen tästä tuvastahan löytyy tämmönen Omat lampaat pienlampurin käsikirja. Eikä mikään ihmekään, sillä tämähän on lammaspaimen kohde. Elikkä tässä tuvan ympärillähän on laidunmaata aika paljon ja tässä aina kesäaikaan on sitten kourallinen lampaita, joita sitten ihmiset saa paimentaa aina viikon kerrallaan. Ja mehän ollaan Hannan kanssa itse asiassa haettu sitten muutamana vuotena peräkkäin lammaspaimeneksi, mutta ei ole vielä tärpännyt. Täytyy katsoa taas ensi vuonna, että josko se tärppäisi. Eli mä tuossa ajattelin, että jos mä tekisin iltapalaksi sitten, mulla on mukana tämmönen pikkunen halsteri, joka pitäisi silleen toki kepin nokkaan laittaa, mutta täällä nyt ei mitään keppiä tällä hetkellä ole käytettävissä, niin laitetaan tuosta halsteri auki ja siihen sitten leipä. Sitten laitetaan siihen yksi tommonen pitkä suolakurkku. Sitten laitetaan siihen yksi tämmönen savujuusto. Laitetaan puolikkaat yhteen ja sen jälkeen vuorataan se leipä pekonilla. Tähän menee sitten useampi pekoni, kun nämä on näköjään vähän tämmöisiä lyhkäisempiä pekoneita. Laitetaan vielä noin päät tuosta umpeen. Suurin piirtein noin. Sitten laitetaan se tonne halsterin väliin ja halsteri kiinni. Kas noin. Sitten laitetaan tonne notskiin. Siellä on onneksi tommonen grilliritilä, niin pistetään siihen.
On hyvä. Täytyy vetästä näitä vielä pari, niin eiköhän sitten jaksa nukkuakin. Istun tässä vähän aikaa takan ääressä ja menen sitten pikkuhiljaa nukkumaan. Kello on tässä jo lähentelee puolta yötä. Tai kai siinä, niin hyvää yötä. Tuli kyllä ihan hyvin nukuttua tässä. Seuraavaksi voisin vähän paistella nakkeja ja paistaa halloumia ja ne eiliset pekonit, mitä jäi. Vähän kahvia ja sitten tupasiistiksi ja puita tänne sisään. Sitten taas poluille. Muun otti vähän aikaa sitten yhteyttä semmoinen firma kuin Outin, lähetti mulle sähköpostia ja kovasti halusivat tarjota mulle testiin tämmöistä retkeilykäyttöön tarkoitettua espressokonetta. No mä hetken mietin ja otetaan nyt sitten ja kokeillaan, että millainen laite se oikein on. Ja tää tosiaan painaa jotain, ei kovin paljon, muutama 100 grammaa ja tässä on tämmöinen oma kuppi mukana ja mutta mä käytän tuota kuksaa mieluummin. Tänne menee vesi ja tämähän on tosiaan semmoinen laite, että tähän käy myöskin kylmä vesi, koska tämä laite itsessään lämmittää sen veden. Eli tonne menee maks 70 milliä vettä ja sitten kansi päälle. Sen jälkeen painetaan tuosta nappia ja tässä on niinku se virtanappi ja tuosta kun kerran painaa, niin se näyttää sen akun varauksen. Tässä on tosiaan akku. Sen voi ladata tuosta sitten USB-C:llä. Tällä keittää joku 4-5 kuppia kylmästä vedestä ja sitten 100 kuppia tuota kuumasta vedestä. Ja ei kai siinä, niin lähdetään vähän kokeilemaan. Mä oon nyt sen verran laiska, että siis tässähän tuli mukana myöskin semmonen osa, mihin sä voit laittaa ihan normi kahvin puruakin. Mutta tälleen kun retkiolosuhteissa mä oon, niin otin näitä Nespresso-kapseleita, mitkä myöskin käy tähän laitteeseen. Ei muuta kuin kokeillaan. Toiseen kapseliin noin. Ja kierretään takas kiinni. Noin. Sitten laitetaan sinne vettä. Laitetaan toki tällä kertaa kylmää vettä. Nähdään vähän. Eli 70 milliä. Tuossa on semmoinen max-merkki. Noin. Kansi päälle. Sitten ei muuta kuin painetaan tästä pitkään napista tai pari sekuntia ja sitten se alkaa sitä lämmittää. Eli sitten kun toi valo on saavuttanut noin 4 täyttä valoa, niin sitten se on niinku lämmitänyt tämän veden täällä säiliössä ja sen jälkeen se alkaa painaa tätä sitten 20 paarin voimalla kahvia tonne mukiin. Tämähän on silleen ihan mukava, kun pystyy jostain Lapin tunturipurosta vaan suoraan ottaa veden ja laittaa tänne, niin saa saman tien kahvi, ettei tarvitse sitä itse keitellä. Niin tämä laite tekee sen mun puolestani.
Tosin kyllä tämä nyt sen verta painaa, että en mä nyt tämmöistä ehkä ihan mikään viikonvaellukselle ottaisi, että ehkä semmoisille viikonloppuretkille ja päiväretkille, niin miksei. Nyt se on melkein sen lämmitänyt jo, vähän porisee tuolla sisällä, kohta lähtee. Sitten lähtee. Kas noin. Maistetaan nyt sitten espressoa. Mähän en itse ole mikään kauhean espresson ystävä, mutta kyllä mä oon tätä oppinut tässä nyt vähän juomaan tätä laitetta, kun on testailu. Niin. Jos tämmönen laite kiinnostaa, niin valmistaja on tuo Outin. Ja mä voin pistää tonne alas jonkun linkin, niin mistä pääsette niitä kurkkimaan. No niin, se olisi siinä. Sitten vaan lähdetään takaisin poluille ja oli kyllä oikein mukava majoitus tämä. Täytyy joskus tulla uudelleen. Pidetään pieni tauko ja otetaan vähän välipalaa. Mulla on tässä retkiruuat.fi:stä omenapanaani paistosta. Tää on aika hyvää, suosittelen kokeilemaan. Tän voi tosiaan tehdä kylmään veteen. Tää on helppo ottaa tässä. Sen kun kaataa vaan vettä sinne ja se on siinä. Sitten vähän sekoitellaan. Siellä retkiruuat.fi:ssä niin käytätte koodia retkireppu10, niin saatte 10% alennusta loppusummasta, niin sitä suosittelen käyttämään. Nyt alkaa tulla semmosia hienoja vanhoja metsiä vastaan. Siitähän tää Pyhähäkin kansallispuisto on tunnettu. Tosi paljon naavaakin on täällä joka paikassa. Hienon näköistä. Siinä on muuten järeä puu. Tää puu on itse asiassa syntynyt 1518. Eli tää on yli 500 vuotta vanha puu. Aika uskomatonta. Tää puu on syntytynyt silloin, kun vielä sodatkin käytiin miekoilla ja kypäröillä. Ei yltä.
Komea on kyllä. Siinä on 350 vuotta vanha puu vielä elossa, toisin kuin se edellinen tuolla. Tän on tämä nyt vähän nuorempikin. Tämä on kyllä ihan hieno paikka, tämä Pyhähäkin kansallispuisto, että tosi pieni, että ei sovellu oikein semmoisiin vaelluksiin. Mutta tosi hienoa vanhaa metsää, että kyllä kannattaa tulla kurkkimaan. Tässä on toi parkkipaikka ihan lähellä, niin kävelen nyt sinne ja sitten on reissu taputeltu, että oli kyllä ihan kiva käydä ensimmäistä kertaa täällä vähän katsomassa, että miltä näyttää, ja hienoltahan se näyttää. Että jos tykkäsit videosta, niin painahan sitä yläpeukkua ja tilaa kanava, ja harkitse, jos liittyisit vaikka kanavan jäseneksi, niin tuet samalla tätä kanavan toimintaa pienellä kolehdilla, ja ei kai siinä, niin seuraavaan reissuun, ja morjes!